Saan toistuvasti kommentteja, ettei me tällaista olla johtoryhmässä tehty. Kyse on paranoia-harjoituksesta. Miten pysäytämme kilpailijat? Strategiaa tehdessä pitää myös pohtia paranoiaa, sitä ymmärtämystä, kuinka joku jollakin tavalla voi viedä meidän rahat. Teen näin. Hyppää kilpailijan housuihin ja pohdi, miten he aikovat viedä meidän asiakkaat ja palkanmaksurahat. Yllätyn toistuvasti, kuinka hyvin yrityksissä tiedetään kilpailijoiden tekemiset, eli heidän strategia. Iloksi voi myös todeta, että vastahyökkäyksen idea löytyy varsin helposti, mutta sitten nousee seinä, kun on päätöksen aika. Rimakauhu iskee. Paikka tiedetään, että noin pitäisi toimia, ei uskalletakaan päättää tarvittavista tempuista. Siinä pitää mennä mukavuusalueen ulkopuolelle. Tätä on pohdittu. Harva tietää lääkkeet rimakauhuun.